Huono ja huono. Se voi olla. Lähdekö me viimeisenä? Oi helvetti. No niin, kenen auto siellä kakkosrivissä pitää polttaa? Kella on järkyttävä auto. Mä veikkaan, että se on... Sehän on tuo. Toi on hieno laite toi Tuomolla. Mä oon kyllä väärää puolella. Voi ei kiinni, se on ees. Mulla tulee vähän tuota trafiikkia perkeleellä. Tästä tulee melko ahasta! Ahasta! Täällä on aika ahasta! Voi ihmi! Helvetti! Makee on täällä seinämpi. Täällä tuli kuormaa toki kahdella renkaalla. Vittu täällä on paskaa keskellä tiet. Makee on, että mistähän pääsis ohi. Oni! Ai! Oli vähän täydet. Sori Varjo. Siinä. Ei mit. Siellä oli siellä kaiteessa oli tilaa. Voi vittu ja vittu. Näköjään. Ui saatana täällä joku varpailee perkele. No niin, siinä meni infernuksen perse uuteen uskoon. Tää on niitä kysymistä, ehkä mäkin saatan tykätä. Oho, tapa heti. Kun mä näin tän hypyn, niin mä tajusin, että tää ei ookaan semmonen kiva. Voi vittu! Menkää siitä! Ei, ei, jami! Oliko se niin, että ei tarvi noissa hypätä? Siellä on tukos, siellä on tukos, kiertäkää toista kautta. Kiertäkää toista kautta. Mene takin perkele! Tää on kyllä sellanen lättö tää ihminen. Jes mä päädin! Katolleen, niin se on sitten katollaan kasvi. Mä itse asiassa muuten vielä veikkaan, että tuolla noilla leveillä autolla ei pääse, että tota hyppy... Vittu dialekseri veti sen hyppyrin. Mistä kautta tota... Mitä mä ykkösenä teen? Mitä sä te jätkät teette sen? Mähän voin korjata auton tässä välissä. Voi vittu, mulla jäi checkpointti. Mikä checkpointti mulla muka jäi? Mikä vittu? Ette oo tosissaan. Palasasko siihen just rekka siihen kingitseen? Jaa, no niin. Mä en edes tiedä, mitä tosta ihan tapahtuu. Ensimmäinen checkpointin ottamassa toi. Mietikäpä sitä. No niin, se on jo aika hyvin tehty. Koska me ajettiin sitä vastaan tulleiden kaistalta. Kun me ei mahdollista sen toiselle, niin mä en hoksannut, se meni ohi. Kun me eli vaan vanhasta muistituksella rataa. Onneksi muistit reitin. No, kyllä mä nyt mukaan. Tää helvettiä pitäis tänne ylös päästä. Miten näistä pitäis niinku päästä yli? Se voi kiertää sen hyppyrin. Sieltä ajaa pikkusen väärään suuntaan. Siinä itse asiassa nuolet opastaa, mistä se kierretään. Se on se hyppyrin nimenomaan just sen takia siinä, että porukka menisi antaan ja yrittäis hypätä siitä. Siitä ei pääse kun vittu ihan kaasupohjassa hyppäämään. Vittu toi Elgato vois vähän rauhoittua tuon rossin kanssa tällä tavalla. Elgato. Vittu ja mä lähdin uimaan. Eläkato. Oi ihan hyvä välkeivä vähän pesullakin. Joo, olikin kyllä jo sen verran likaa. Mistä täältä pitäisi päästä? Oot vaan tavoitteeks menisin waypointille, niin mitä tekisit? Ui vittu, perkele keskityin siihen, kun jätkä tuli sieltä yhtä kivaa. Vittu. Ei pidä keskittyä kingiksen perseeseen. Tää on hyvä, kun auto pyytyy alamäkeen. Ei mitä nämä tekee nämä rekat. Tää on oikein niinku... Tää näkee vaan kaistaa ilman pilkkuja. Siinä ennen sitä hyppyriä tekee uukkari, sitä pystyy kiertämään sinne sillalle. Miks täällä on muuten näin paljon rekkoja? Mä laitoin ne. Pallakka sit saatana kaikki. En mä tiiä. En ajanut tonne ylös. Tää on jotain industrial arre. En kai ajanut väärä kohta. Tää varmaan pari. Ajoit. Vittu, hyvä kyllä ajattelä. Ihan viimeisenä ylhässä yksinäisyydessä. Okay. Palveli ihan outo. Toivottavasti kukaan ei kuullut tota. Tyypit. Mä kuulen kaiken. Kyllä. Mikään ei jää huomalla. Se oli mun puoliveli, joka puiskas mun korvaa. No niin, nyt! Sitten! Sulttan, mene! Mene! Älä päästä tuota yhtä. No niin. Voisitko spoolaa vähän turpoa verkeä? Katse, että tässä ei oo edes turpoa. Okei, paskoja. Muuta hyvää, mutta ei oo turpoa. Mitäs oli vaan yksi kierros? Niin on kuin 5 minuutin. Kuulemma piti laittaa yksi kierros. 5 minuutin kisoja yrittää. Jumalauta, viides! Sake seis. Tää on vähän semmonen tapa, että pitäis olla 2 kierrosta. Mitä täällä tapahtuu? Mitä täällä tapahtuu?
Vittu ton varjo Essa ja saatanasti porukka. Ei! Se. Minne? Hirviö. Huhhuh. Tää on ihan, tää on ihan sekaiset tää peli. Ootko laittaa sen mikin kiinni, jos meinaat huutaa jotain? En lähe mikä töihin. Lähet. Sä lähet töihin nyt saatana samalla sekunnilla. Mä en mitä vaan. Konekki! Tietsinkaan aika tuli täyteen. Nukkumaan menoa aika. Tai muut se repii peräskarvat irit. No on se nukkumaan menoa aika. Pikku kakka nää mennyjä. Onko? No kello on 6, ne eikö se on mennyjä? Vittu mä missasin.